Se odottanut mua. Jetti tulee jostain. Mutta puolen 4. Työtä. Mä assistasin yhdessä. Kaksi tyyppiä pää. Ai nää menee aalle, ok. Täällä on kuulunen pyssy. Okei. Okay. Jää sinne, jää sinne. No spike siinä, kaikki muut on lähtenyt. Nyt se tulee. Tulkoot. Räjähtää ne nyt. Hyvää työtä. Hei, onko hyvä tässä bindissä? Niinku överi. Se pystyy clearaa kokonaan tän. Vittu! Roal. Joo. Miten toi voi olla toi joru vielä hengissä? Mä tein siellä 17 damaa. Koska sä teit 17 damaa? Varmaan sen takia. No mut, onks meistä niinku shield? Onks tässä niinku 150 helttiä vai? No äsken oli, kun oli phantomit. Ahaa, okei. Okay. Oho. Onks se vielä aalla? Minä, joo. Eiku, onks ne? Aa, vissiin. Ei. Joo. Me vaan siinä jätti edes. Lataa, kun ettei mitään. Kuvitko? Kato minimappi. Tulee.
Ammuit aika ajoissa, mutta hyvä, että osuit. No skill, mä vedin 4 tappoa yhdessä roundilla. Tätä no skill. Miten toilla on mukaan enemmän combat score kuin mulla? What the heck? I don't know. Mä palitin keijun ekaa kerran, sit pitäis saada lisäpisteet. Se olisi aika paljon korkeampi kuin 40. No okei, okay, 37. Vaan minä sinä first bloodattiin.